Opettajien muutostarpeet on oikeastaan ehkä sama, mitä mä asettaisin koko yhteiskunnalle, siis kaikille ihmisille, vanhemmille ja muillekin. Meillä on todella pinttyneitä ajatuksia opettamisesta, jotka ainakin sitä kehitystä vaikeuttaa. Yksi semmoinen ihan hyvä, mikä kaikkien pitäisi ehkä muuttaa omaa ajatusta siinä, että se, että joku opettaa, siis puhuu ja muut kopioi, se ei ehkä ole se paras vaihtoehto. Moni vanhempi on ihmeissä, että jos se lopettaa, että miten sitten koulussa voi oppia. Toinen on siihen arviointiin liittyvä asia. Eli tällä hetkellä me arvioidaan kaikkia samaan aikaan niin samoista sisällöistä, kunhan ne on samanikäisiä. Eli siinä ei ollenkaan oteta huomioon, että mitä on oppinut, kuinka paljon on opiskellut tätä aihetta. Vaan se, ja sekin, että ihmiset on erilaisia. Niin sekin on semmoinen, että opettajat pitää kynsihampain kiinni siitä, että pitää arvioida, antaa numeroita. Ja sitten jos opettaja päättää, että ei annakaan ehkä, niin sitten vanhemmat tulee kyselemään, että on niinku pakko saada se arvosana. Eli me ollaan tosi suorituskeskeisiä.